mennään tutustumaan ulkomaille, niin päästään autenttisiin oppimisympäristöihin, eli näkemään ihan paikan päällä sellaisia asioita, jotka tavallisesti näkyy vain oppikirjan sivuilla teksteinä tai kuvina. Ja tällä voi olla vaikutusta oppilaan motivaatioon myöhemmässä vaiheessa ja ennen kaikkea siihen, että hän haluaa hankkia ehkä myös lisää tietoa näihin kyseisiin asioihin. No, lahjakkaiden opetuksessa niin meillä on hirmu tärkeää ennen kaikkea opettajan näkökulmasta niin löytää tapa tunnistaa lahjakkuudet ja erityisvahvuudet oppilaissa. Usein näissä kansainvälisissä yhteyksissä niin päästään läheltä näkemään, että miten tällaista työtä tehdään ulkomailla. Ja sitten toinen asia, mikä liittyy siihen, että miten ja millaisilla menetelmillä tällaisia lahjakkaita nuoria sitten viedään eteenpäin ja heille annetaan sellaisia mahdollisuuksia hyödyntää oma potentiaalinsa mahdollisimman tehokkaasti. Ja tämän mä näkisin erittäin tärkeänä tekijänä opettajan näkökulmasta. Mutta sitten täytyy aina muistaa se, että myös usein näihin liittyy vastavierailuja, jolloin päästään näyttämään sitä omaa tekemistään ja samalla saadaan myös palautetta ehkä siitä omasta työstä. Ja ennen kaikkea sitten se, missä on tärkeää, on se, että suomalainen opettaja myös näkee sitä, että lahjakkuuksia on erilaisia ja ne vaatii erilaisia opetusmenetelmiä. Suomalainen opettaja on vahva, sillä on taito kyllä käyttää menetelmiä, mutta se, että kun se on yhdistetty siihen lahjakkuuden tunnistamiseen, niin mikä menetelmä sopii milloinkin, niin se on se oleellinen seikka siinä. No, toivottavahan tietysti on se, että näistä syntyisi sellaisia hyviä käytänteitä, uusia opetusjärjestelymenetelmiä esimerkiksi koulun tasolle. Mutta myös täytyy muistaa se, että jos koulu niin kuin ulospäin näyttää tällaiselta dynaamiselta, modernilta, joka harrastaa paljon kansainvälisiä yhteistyötä, antaa mahdollisuuksia opiskelijoille tutustua erilaisiin kulttuureihin, oppia kieltä ja ennen kaikkea motivoitua opiskelemaan kieliä, niin kyllä se on niin kuin koulun näkökulmasta niin aivan uskomattoman hyvä tilaisuus. Ja tämähän on tänä päivänä hyvin tärkeää, että vanhemmat esimerkiksi huomaa, että koulu on jalkautunut ja lähtenyt tutustumaan erilaisiin yhteisöihin ja kulttuureihin myös muualle kuin että verkkojen tai tietokoneen tai kirjojen välityksellä. Ja mikä sitten on vielä toinen tärkeä seikka on se, että usein tällaiset vierailut, oli ne sitten vierailun järjestämistä tai sitten vierailulle lähtemistä, niin niillä on vaikutus koulumme henkeen, koska se on semmoinen yhteinen hiileen puhaltamisen vaihe varojen hankintana ja myös siinä, että miten kodit ja koulut toimii yhteistyössä. No, ainakin sillä tavalla voisi ajatella, että meidän täytyy vaan rohkeasti suomalaistenkin lähteä tuonne estradeille ja osallistua esimerkiksi kansainvälisiin seminaareihin ja konferensseihin ja kertoa myös meidän omista menetelmistä, koska mehän ollaan hyvin pitkään toimittu niin, että meidän lahjakkuudet ja erityisvahvat oppilaat, ne on integroituna ihan tavallisiin ryhmiin. Ja se on johtanut myös siihen, että opettajalla täytyy olla varsin laaja reservi erilaisia opetusmenetelmiä. Ja tässä voisi olla sellainen kohta, jossa meillä suomalaisilla olisi annettavaa muille maille, että miten tämmöinen integroiva menetelmä, jossa kaiken tyyppiset oppijat ovat samassa tilassa samaan aikaan opiskelemassa, miten tällaista tilannetta hoidetaan ja kuinka siinä kaikki pystyy tekemään kaikki parhaan oppimistuloksensa. Tietysti meillä näissä kehittämishankkeissa pullonkauloksi on aina syntynyt sellainen tilanne, että kuinka niitä hyviä käytänteitä, hyviä ideoita pystyttäisiin levittämään. Ja nyt on erityisen tärkeää se, että kun nyt joku kiva juttu havaitaan siellä ja sitä ehkä sovelletaan ja sitä kehitetään vielä siihen omaan opetuksen järjestämiseen, niin myös sitä tietoa edelleen levitettäisiin koulun sisällä, mutta myös muihin kouluihin ja muille opettajille. Tämä on hyvä tapa ja se on varmaan sellainen keino, jolla meidän omaa opetusta pystytään vieläkin parantamaan entisestään.